Moikkes, moi, ja Maxer Dalvin tässä näin, ja tänään me pelataan tämmöstä peliä kuin nimeä kuin Bullet Wars, mutta nyt kyseessä on kuitenkin reaktiovideo. Me nyt reagoidaan sitten semmoiseen YouTube-videoon, hyvää YouTube-video, mutta mä kysyin Instagramissa, mihin video mä reagoin, sitten mä sieltä valkasin sen parhaimman. Sitten nyt on kyseessä tämmönen hyvä reaktiovideo ja joo, mutta tämä video tarkoitus ei ole missään nimessä niin loukata ketään. Mä en loukkaa tätä tyyppiä, joka tekee tämmöstä, vaan enkä ketään. Mutta tää video tehty viihdytystä varten, mä viihdytän teitä ja joo, mutta mennään kyllä sitten reagoimaan. No niin, nyt se tyyppi sitten, tai se tyyppi, joka onkaan, sanotaan se on mies, joka laittoi keksiä sen lautaselle ja laittoi maitoa lassiin, mutta kelle, mutta sitten se maitoa leikkyy kunnolla, mutta kelle se oikein laittaa, laitoiko se ihan itselle vaan, vai kelle, sitä kukaan ei tiedä, mutta jatketaan. No niin, nyt sieltä tuli se joulupukki. Tietenkin, en olisi arvannutkaan, se tuli joulupukki. Sitten se joulupukki alkoi syömään tätä keksejä. Ihan, ei saatu kätteen vaan. Ihan vaan muuten vaan syö. Sitten se joo sitä maitoa. Ei sitä kautta käteen, vaan se ei vaan joo sitä maitoa ilman, että saatu kätteen, mutta okei. Okay. Nyt meni oudoksi, mutta kuitenkin. Jatketaan kuitenkin. No niin, nyt se mies yrittää tappaa sitä joulupukkia. Eka se yritti tappaa miekalla, mutta joulupukki katosi. Sitten se tuli taas syömällä keksiä ja sitten se ottaa pyssyn kätteen ja yrittää tappaa sillä, mutta mikään ei osu. Sitten se taas katosi. No miten nyt tää etenee tää juttu, mutta sitä mä en oikein tiedä, mutta jatketaan. No niin, nyt se sitten se mies heitti sitten tuo pysy menemään. Sitten se joulupukki tuli taas syömään niitä ihania keksejä maitoa päälle. Sitten se ottaa kananmunia ja poristaa sitä, sitten joulupukkia päähän. Mutta miten nyt tämä nyt oikein etenee? Okei, tätä tarina, mutta oikeasti jatketaan. Nyt jännittää. No niin, nyt se sitten joulupukki meni sinne vessaan, mutta sitten kun se mies avasi sen vessan oven, niin joulupukki ei ollut enää siellä, mutta mihin oikein meni? Menikö se kotiin sinne korvatunturilla, vaan mihin oikein meni? Sitä ei koskaan voi tietää, mutta nyt tekin haluatte tietää, mihin oikein meni. Okei, jatketaan. Jatketaan! Näin tää sitten video sitten päättyi. Nyt se sitten miestä tappoi sitten joulupukin oikeasti. Okei.
Okei, hyvä video, hyvä video oli. Ja mun mielestä tuli top 1 video, hyvä video, mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ja painakaa tykkäys, jos tykkäsitte. Tilaa tää kanava. Ja mennään me sitten ensi videon merkeissä. Se on Dalloni tässä näin, se on sitä sijasti. Moikka moi!